Hyvää huomenta, kello on 8 minuuttia yli 8 ja täällä aamun studiossa on jo meidän tuleva vieraamme. Joten nyt jos sulla on mahdollisuus mennä nettiin, niin mene Radio Suomi Popin nettisivulle radiosuomipop.fi. Avaa sieltä nettitelevisio. Harvoin radiossa niin kuin on mitään nähtävää, mutta nyt on. Nimittäin vieraamme Ilja on kaveri, joka on täynnä mitä erilaisimpia lävistyksiä. Hänellä on tossa sarvet tai piikit otsalla, mustat silmänvalkuaiset. Sitten on vielä paidalla piilossa tuollaisia implantteja, mutta ehkä ne kohtaisesti otetaan esiin, kuten mahdollisesti myös Prinssi Albert. Mutta siihen palataan ihan hetken kuluttua. Ja sitten jos sieltä Suomi-Popin netti-tv:stä et pääse katsomaan, niin Facebook, sinnehän pääsee melkein joka kännykälläkin on nykyään, niin meidän Facebook-sivuille, eli facebook.com/suomipop, niin on juuri laitettu, tai Taavi just laittaa kuvan Iljasta. Ja tuossa hetken kuluttua jutellaan Iljan kanssa, mutta palataan vielä hetkeksi äskeiseen aiheeseen. Radio Suomi Pop. Aamun vieras. Hyvää huomenta ja tervetuloa studioon Ilja, joka on mies, joka näyttää, nyt mun täytyy kuvailla, joka näyttää vähän ehkä pelottavalta, mutta sitten taas sulla on hirveän sympaattinen hymy ja murre, niin sä et kuitenkaan ole pelottava, mutta katuuskottava ainakin. Sulla on tatuointeja käsissä, sit tuossa kaulassa, sit sulla on tollaset sarvet otsalla, sit sulla on ehkä se eniten huomiota herättävä juttu, silmät, niin kuin meillä kaikilla, mutta ne osat, mitkä normaalisti on valkoiset, on sulla mustat, mutta sit muuten sun silmät, onko ne on niinku vihreät? No on semmoset sinivihreät, joo. Joo, tervetuloa. Kiitoksia. Kerro nyt, että ensinnäkin kuka olet ja mitä teet? Minä on Ilja, 28V, teen tatuointeja. Eli tatuointitaiteilija vai kutsutaanko niitä sillä nimellä? Minä en osaa sanoa itteni taiteilijana, minä teen tatuointeja. Okei. Ilja on vaatimaton. Niin, sä oot turhan vaatimaton. Maailmassa ei ole montaa kaveria, joilla on silmät tatuoitu. Kuinka monta teitä on yhteensä ja koska on ensimmäiset tehty ja kelle ja milloin sulle? Ensimmäiset tehtiin joskus lokamarraskuussa 2007. Ne tehtiin Joshelle, Shannonille ja Paulille Kanadassa. Ja näistä yksi on kuollut ja toisen silmä meni vähän huonoksi. Mutta se, joka kuoli, ei kuollut silmänsä takia, että se oli vaan epäonnekasta. Et ei ole hirveän vanha asia. Meitä ei ole kuin ehkä joku alle 20 nyt. Viimeisen kuukausien aikana ihmiset alkanut ottamaan enemmän. Aika hurjaa. Mä sain kunnian tutustua Iljaan tuossa viime kesänä eräiden messujen yhteydessä ja silloin käytiin aika paljon keskustelua, mutta sitä mä en muistanut kysyä ja varmaan aika moni kiinnostaa, että kuka ihmeessä, tai mistä tiedät sä, että miten toi ylipäänsä on lähtenyt, tai ajatus siitä, että joku haluaa ylipäänsä tatuoida silmän valkuaiset? Miten joku on lähtenyt, niinku, koska yleensä niinku tatuoinnit tehdään ihoon ja monet niinku sitäkin vähän vieroksuu, mut miksi hitossa niin silmän valkuaiset? No mutta onhan se helvetin hyvän näköistä. Mutta siis siitä joku on vaan niinku kännipäissä keksinyt, että miltähän näyttäisi, jos olisi tatuoinut silmät. Niin. Koska on värillisiä piilolinssejä. On. Mutta niissä on se vähän eri juttu. Niin ja niissä värjääntyy, eikö niissä värjäänny aina taas sitten toi niinku iiris? Niin, mutta sitten on näitä sklerolinssejä, mitä saa kalliilla. Miksi sä oot ottanut sellaiset? Me osaan laittaa piilareita päähän, niin minun silmät on tosi arraat. Sun silmät on tosi arraat ja silti sä annoit tatuoida ne. Sattuuko se operaatio ja miten se tehdään? Ei se sattunut. Injektoidaan mustetta silmäpalloon, mutta ei sitä piikkiäkään näe, koska se tulisi muuten suoraan pupilliin, niin vähän väliä tuntuu pieni nipistys. Janne on ihan onnessaan täällä. Sen verran me voidaan kuvailla, että Iljan vasen silmä, niin silmäpussin alla on tämmönen, se näyttää siltähän, kun se olisi niinku saanut turpaansa. Sillä on semmoinen musta silmä ja me kysyttiin, että mitä siinä on tapahtunut, niin mitä siinä on käynyt? Jotenkin onnistui seuraava yö aikana valumaan sitä kuivunutta mustetta silmäpallon päältä siihen silmäpussiin. Ja se on nyt sit siinä ikuisesti toi? Kunnes mietin siihen jonkun kasvotatuoinnin tilalle.
Okei. Okei. Miten siis, kun mä vielä siihen, kun silmään työnnetään sen neuvola, kaveri sanoo, että sillä aina silmät ihan- ei voi laittaa piilareita, niin joo, se vähän nipistää vaan. Niin sit sinne tungetaan... Ristiriitaista, eikä ookin. On tosi ristiriitainen, sä oot ristiriitainen persoona. Niin sinne tungetaan sitä mustetta, niin tiedätkö sä, kuka tämän systeemin sitten niin kuin jompikumpi niistä tekoista tai se toinen, niin varmaan kehitti, mutta tutkiks Niin, ne siis jotenkin sitä, että miten sinne Sitä saa yritettiin sen? tehdä eri tavoilla. Tatuointineuloilla ja kaikilla muilla suoraan silmäpalloon, jonka takia Shannonin silmä menikin paskaksi. Okei, nyt Kataja Janne rupeaa täällä heikottaa. Mä haluan kysyä muutama ihan käytännön asia. Sulla on komeet sarvet, tommoset terävät metalliset piikit töröttää. Miksi noita, anteeksi kutsutaan, onko ne implantit vai? Ne on implantit. Aivan, sulla on tämmöiset metalliset sarvet päässä. Pari käytännön asiaa. Voit sä käyttää pipoa, lippistä? Me sain siskolta joululahjaksi semmoisen pipon, missä on sarvireijät, niin ei tuu talvella kylmä. Se on kauhean kaunis ajatus. Sitten miten lentokentällä, kun sä meet vaikka tästä metallin paljastimisesta, onko siellä ongelmia yleensä? Itse asiassa kaikista hauskinta oli, kun mä tulin tässä hetki sitten takas Saksan reissulta ja mä sain lentää sarvet päässä. Joudut sä yleensä ottaa ne pois? Joo, mut Okei. nyt mä pääsin turvatarkastuksesta läpi sarvet päässä ja sitten lentoemäntä ja muut tuli ottamaan valokuvia ja antamaan suklaata, että tervetuloa Makeeta. meidän lennolle. Sitten vielä, entä kun sukulaistytöllä on rippijuhlat ja pitäisi koko suvun kokoontua kirkkoon? Minä olen koko suvun musta lammas, en minä mene. Ei, mutta jos sä menisit kirkkoon, onko sua käännytetty kirkos ovilla tai missään tämmöisissä paikoissa? Ei oo. Eli Eikä ei eihän se olisi sitä niin koko uskontoa vastaan, jos ne alkaa syrjimään kättä. Niin. Mutta sua ei niinku varsinaisesti, sä et ole kohdannut tämmöisiä tilanteita, missä sua olisi käännytetty yhtään mistään. Ei siis. Tosi monet tulee vaan selittämään minulle, että minä on pelastettavissa ja ne haluaa rukoilla minun puolesta ja minä ihmettelen, että mikä niitä vaivaa. En minä ole tehnyt mitään väärää. No sitten, jos mennään niinku tuohon taustoihin, niin tässä välissä, jos siellä vastaanottimen toisessa päässä, niin mietittää, että minkä näköinen kaveri Ilja on, niin kannattaa mennä tuonne meidän Facebook-sivuille. Siellä on Iljasta kuva, eli facebook.com kautta Radio Suomi Pop, tai sit voi mennä meidän netti-tv:tä katsoa, eli radiosuomipop.fi, niin siellä on netti-tv, siellä Ilja näkyy. Ilja, lähdetään liikkeelle ihan alusta, että mistä lähti tää itsensä muokkaamisen tahtotila, että minkälainen sun lapsuus oli ja sun lapsuuden koti, ja liittyykö tähän joku protesti alun perin? En minä sanoisi, että tähän liittyy minkäänlaista protestia. Minä olin 7-8-vuotias, kun minä opin kuuntelemaan Guns N' Rosesia ja Metallicaa tädin luona. Ja mitä enemmän minä luin suosikkelehtiä ja katoin kuvia tatuoiduista rokkareista, niin totta kai se iskostui itteensäkin, että hei, minä haluan näyttää tuolta, tuo näyttää hyvältä. Ja siitä 10 vuotta eteenpäin minä otin ensimmäisen kuvan ja siitä se lähti. Mutta Siitä millainen lähti. sun koti oli ja miten siellä suhun on suhtauduttu? Mä jostain lukenut, että sä oot niinku uskonnollisesta perheestä ja sit sun taiteilijanimi on tällainen niinku mekaaninen demoni. Niin sehän on, demonithan ei ole siis kristiuskossa niitä parhaita tyyppejä. demonithan ei edes ole kristiuskosta. Sehän on antiikin kreikkaa ja on kaikista kilteimpiä puolijumalia kautta ihmiset, jotka vaan haluaa toisille hyvää. Totta, mutta sitten taas kristillinen käsitys demonista, kun Mutta eihän me ollut tässä kristitty missään vaiheessa. Niin et ollutkaan. Eikö mä kysyinkin, että mutta oliko sun perheet, miten ne suhtautui siihen? No, me ollaan vähän irrallaan oltu perheen kanssa. Et kyllähän me yhteyttä pidetään niin paljon kuin me yritetään, mutta Mutta liittyykö sitten tähän sun outfittiin joku elämän katsomus? Eli sä, kun sanot, että sä et ole kristitty, niin oot siis jotain muuta? en. Saat sä. Saat sä? Niin. Tää on sun tyyli, eikä Ja sitten tyyli jos mietitään, että siihen aikaan kun Ilo oli nuori, niin lehdissä olisi ollut vaikka poikabändistä kuvia enemmän tai vaikka Silloin oli Eppu New Kids on Normaalista, the niin Block. sit, niin sitten ehkä olisi voinut olla vähän eri Se mun pitää kysyä, että sulla on kans vähän erikoisuutena, nythän se ei näy, kun sulla on paita päällä, mutta sä otat paidan pois, sulla on silikoni-implantteja. Voitko Vai vilauttaa? mitä sulla on? Joo, siis silikoni-implantteja. Ilautu tuonne on niinku, nettikameraan. ne on niinku rinnat, mutta ne on niinku, se on semmoinen vähän niinku selkäranka, Tehty tohon eteen. mikä sulla on niinku tehty tohon eteen. Mikähän kameran kuvaa nyt? Ootas, se aina se kamera, mikä puhuu mikkiin, niin sit toi Minä kuva. puhun mikkiin. Joo, eli niin, Mutta älä säiskosi puhu, niin sit toi kamera kuvaa. otan tosta kuvakohta. Niin Otetaan kohta kuvat. Joo, Se mä on puhun aika tähän mikkiin, niin nyt se häkellyttävän näkyy siihen. Pitäis näkyä. Kyllä. Noin. Siinä on Siis viisi netissä. tällaista pientä, Palloa. vähän golfpalloa pienempää implanttia. Joo, tai siis keskimmäinen niistä on about tuuman kokoinen, että ei ne hirveän pieniä ole. Okei. Okei, mikä tuossa on niin kuin pointtina?
vai ylipäänsä ei tässä varmaan mitään Onks niissä pointtia joku ollut, sanoma? että Niissä ei ole mitään sanomaa. okei. Okay. Mulla tuli ekana mieleen, kun mä sut äsken ensimmäistä kertaa livenä näin tuossa meidän aulassa, jos nyt istuu autossa eikä ole tietokoneen ääressä, mutta on sattunut näkee elokuvan Punainen lohikäärme, jossa pääosa pahista esitti Ralph Fiennes-niminen kaveri, ja hän nimenomaan esitti tätä punaista lohikäärmettä, niin sussa on samoja elementtejä kuin tässä elokuvan pahiksessa, eli mä jotenkin ajattelin, että oot se inspiroitunut siitä elokuvasta kenties. En. Ei, se ei ollut silloin vielä, kun sä olit sen ikäinen, kun teet eikä tatuoinnit edes tullut. Se oli 2000-luvun puolella vasta, kun tuo tuli. Hei, jatketaan kohta haastelua, mutta tähän loppuun, niin sä otit sun kaverin kanssa niin tämmöiset kaverilävistykset. Eileksi se oli. Joo, me saatiin tässä viikko sitten hienot ideat, että mehän halutaan Prinssi Albertit ja otettiin yhdessä samaan aikaan. Okei. ja Eskolle ei kun Jannelle mennäs käydä sama. No joo, mutta se ei Olisit se on toinen ottanut. tarina. No kun Ei tunnu missään. Go for it. Eikö tunnu? Ei. Mutta tuleeko siinä ahdistus siitä, että jos se ei ole tavallaan niinku massiivinen sieltä, niin että sitten täytyy selitellä koko ajan, että tämähän ei ole nyt niinku pelikunnossa. Sä voit ottaa sen Niin, tai pienemmän sehän voit rintalan. sanoa vaan sen, että sinun alapääaivoilla on pieni neulakammo, että vähäkään lähemmäs tuut, niin se kutistuu. Onko teillä samanlaiset lävistykset kaverin kanssa? Kyllä. Mutta siihen ei liity mitään seksuaalista. Ei ollenkaan, se on meidän studiolla oppipoikana. Okei, mä Tämä on haluan... hauskan pitää. Okei. Palataan asiaan kohta. Useita eri Niin tapoja pitää hauskaa. Tämä on Prince Albertit hauska. mä kerron pitää. sulle se biisin aikana tarina Prinssi Albert-lävistyksestä, jotka oli 2 kaveruksella ja niiden välissä oli ketju. Tämä tapahtui Espanjassa yhdessä Jumpokeskuksessa. Radio Suomi Popin Huhu.